Terve! Vain Sonera tuo telkkariisi ylivoimaisesti eniten lätkää. Joka ikisen SM-liigan ottelu. Sonera laajakaista näet saattaa jääkiekon ja suomalaisen kotikatsomon yhteen tavalla, jota ei ole nähty edes kebabkioskilla! Voit katsoa telkkaristasi jopa 7 ottelua samanaikaisesti omilta kanavilta. Taivas varjele, mikä palvelu! Osta nyt Sonera laajakaista! Saat koti-tv-viihdepalvelun ja yli 100 SM-liigamatsia kaupan päälle!